Moi Nikole. Moikka Susanna! Missäs me oikein ollaan ja mitä täällä tapahtuu? Me ollaan tässä korttelissa, Diakonissalaiten korttelissa. Katsotaan vähän. Ihan kun täällä olisi jotkut juhlat alkamassa. On, mutta mitkä on ne juhlat muuten, Susanna? Kesäjuhlat tietysti. Kesäjuhlat. Ja mitä mä teen täällä? Mä teen tietysti tarotit. Tadaa. Onko tää päivän kortti? Sauva vitonen. Mitä se tarkoittaa? No kyllä meidän täytyy vähän taistella sitä kohti, mitä me halutaan, eikö niin? Niinhän se kuvassakin taistellaan. Kyllä. Joo, se on tärkeää taistella itse sitä, mitä me halutaan tehdä, koska sauvat on meidän oma tahto ja se on se meidän oma työ kaikkeen. Että kyllä me halutaan mennä sitä kohti, mitä me halutaan, eikö näin ole? Sen takia kannattaa taistella. Mutta oma osa täytyy tehdä. Just näin. Aivan. Tänne sitten vaan tarot tulkinnalle 2 tuntia. Täällä ollaan Susannan kanssa ja pidetään hauskaa. 12.30–14.30. Alppikatu 2. Tervetuloa.